Tämän päivän ruoka herättää oikeastaan lapsuusmuistot. Paluu sinne Paraisten meren rantaan, missä ukki ja mummi teki aina mun herkkuruokaa, eli lettuja. Tänään tehdään tämmöinen suolainen versio, käytetään vähän kraavilohta siihen. Nyt tehdään ensiksi tämä lettutaikina ja pieni vinkki sitten myöskin siitä, että miten sitä voi tuunata. Eli perus lettutaikina lähtee siitä, että kananmunat ensiksi kulhoon. Sitten maustan tässä vaiheessa, eli ripaus suolaa korostaa oikeastaan sitä letun makua ja tänne tulee maitoa, jauhoa. Jos ei oteta yhtään suolaa, niin taikina jää monesti vähän mauttomaksi. Pari desiä jauhoja. Ja aina kun lisätään jauhoja taikinoihin, niin se pitää jonkun aikaa siellä olla, jotta se taikina tavallaan kohoaa ja vähän kasvaa. Ja se on myöskin lettutaikinassa tosi tärkeää, että se saa semmoinen suunnilleen puoli tuntia olla huoneen lämmössä. Tämän jälkeen se taikina on turvonnut ja siitä saadaan paljon parempia, rapeita, pieniä lettuja aikaiseksi. Ja nyt oli se pieni vinkki. Eli tämä oli peruslettutaikina. Miten sitä pystyy vähän tuunaamaan on se, että jaatte esimerkiksi osan lettutaikinaa, jos haluaa tehdä makeita lettuja vaikka jälkiruuaksi. Ja yksi hyvä mauste on kardemumma. Kannattaa kokeilla tätä. Toinen, mikä tänne sopii, on esimerkiksi vähän vaniljan aromit ynnä muut. Eli tällä tavalla, kun lisätte sinne vähän erilaisia tämmöisiä makeita elementtejä, niin se antaa makua. Ja varsinkin tämmöinen kardemumma, kun sen paistaa, niin se lämpö tulee siitä esille ja herättää ton kardemumman eloa. Ja tulee ihan semmoinen mummola fiilis, kun tulee toi tuoksu tonne keittiöön. Siinä oli makea versio. Ja nyt tämänpäiväiseen, tähän suolaiseen versioon, meillä on vähän lohta mukana. Mä pistän pikkusen tilliä. Eli naputtaa tillin ihan hienoksi. Lisää sen taikinaan ja alkaa paistelemaan, niin tilli antaa makua. Ja sitten samalla sinne tulee aika kiva väri, koska toi tillin vihreys niin tuo vähän semmoista niinku vihreyttä siihen hyvään lettuun. Ihan täydellisiä lettuja tulee. Hyvä paistopinta. Tosi just tärkeä se, että se hetken aikaa antaa sen taikinan turvata. Jotain suolasta täytettä tekisi mieli. Täällä oli loistava itse asiassa tämmönen wasabi lohitäyte. Nyt ruvetaan tekemään sitä. Mä käytän siihen tuommoista inkivääri graavi kirjolohta. Eli inkivääri antaa kivan maun tuohon lohelle. Ja sitten toi wasabi tuo vähän sitä aasian henkisyyttä. Tää on aika nopea tehdä, eli lohet tuonne kulhoon. Sitten vähän kermaviiliä kastikkeeksi siihen. Mä käytän myöskin seesamin siementä. Ja kannattaa seesamin siemenet paahtaa, jos vaan kotona on aikaa. Tässä on ennenkin puhuttu siitä, että erilaiset just mantelit, siemenet, niin kun niitä paahtaa, niin se maku on paljon syvempi. Mutta toki voi laittaa ihan purkistakin suoraan. Sitten vähän avokadoa, eli syöntikypsää avokadoa tänne joukkoon. Suunnilleen samankokoisina kuutioina kuin toi lohi. Ja oikeastaan alkaa olemaan toi täyte valmis. Letut on valmiina siinä suolaisella täytteellä. Vähän vielä tekee mieli, joten mä jään tänne paistelemaan. Huomenna Aki kokkaa teidän kanssa madetta. Kannattaa silloin katsoa, miten se Aki onnistuu siinä mateen fileoinnissa. Moi moi! Continued.